Vatanen. Vatanen lähtee itse tulemaan siihen liikkeellä. Keskustaan aivan loistavasti löytää sieltä sitten Harri Pesosen lavan Aaltonen ja näin. Tässä on tämän ottelun ensimmäinen maali. Periaatteessa kokonaisvaltainen pelaaminen ylivoimaa 5-5, pelaa niin kuin todella hieno. Ja sitä Aaltosen tämmöinen ennakoitu, ykkösellä laittaa siihen. Ja katsokaa tuota Aaltosen syöttöä, se on sellainen no look pääs. Hän katsoo aivan muualle ja pistää kiekon suoraan lapaan. Juuri niin, ja ykkösen tietää ihan tarkkaan, joku kiekko tulee, mihin laittaa. Ei näytä katsella, teki jo aikaisemmin yrittinen takatolpalle. Vatanen lähtee itse poikittain liikkeelle ja sitten lähtee Aaltosen laukaus! Ja se puhuu vastustamatonta kieltä. Suomi siirtyy 2-0 johtoon. Ja sinne Perttele pelaa kämmenet vastakaan. Sitten tulee taas, tässä tulee se paikanvaihto. Kumpaa pelaat siinä? Pakki tulee kyllä, Venäjän pakki tulee hyvin. Ei ole ihan laukauslinjalla. Et tekee siinä nyt tässä tapauksessa enemmän maskia kuin sitten hyvää. Mutta ihan niin kuin hienosti pelattu näitä paikanvaihtoja, joka tuo laukaus oli taas todella hyvä. Vitjasissa on kulkenut ja niin kulkee nyt myös Leijona paidassa. Loistavasti pelataan sitten Filppulalle siihen keskelle. Ja katsokaa mikä on veteraani Filppulan ratkaisu. Ampuina. Filppula tuossa keskellä on niin monipuolinen, että pystyy ottaa kiekko haltuun, pystyy jakamaan. Pystyy tuosta niin kuin nähtiin tekemään maaleja. Toi ei ole mikään helppo ohjuri tuossa kovasti syötöstä laittaa.